Oletko sä joskus seissyt ulkona, katsonut kun revontulet tanssii taivaalla ja miettinyt, että vitsi kun tän sais jotenkin talteen? No, nyt saat. Tässä selostuksessa mä näytän sulle, miten se onnistuu. Ei mitään monimutkaista teoriaa, vaan ihan selkeät ja käytännönläheiset stepit, joilla sä nappaat sun ekan onnistuneen revontulikuvan. Jep, aivan oikein. Seuraavien muutaman minuutin aikana sä saat kaikki ne työkalut, mitä sä tarvitset. Näin jälkeen sä voit vaan lähteä ulos ja ikuistaa sen yhden luonnon upeimmista näytelmistä sun omalle kamerallesi. Meidän matka on tosi selkeä. Ekaksi tsekataan varusteet kuntoon, sit sukelletaan kameran 3 tärkeimpään asetukseen, eli aukkoon, suljinaikaan ja isoherkkyyteen. Ja ihan lopuksi varmistetaan se, että sun kuvasta tulee täydellisen terävä. Eli eiköhän aloiteta? No niin, aloitetaanpa sitten. Ensimmäisenä on vuorossa varusteet. Ja hei, mulla on heti kättelyssä hyviä uutisia. Sä et todellakaan tarvitse mitään vuoren korkusta kasaa kalliita laitteita, että pääset alkuun. Sä tarvitset oikeastaan vaan 3 juttua. 1. Kameran, josta löytyy manuaalisäädöt. 2. Laajakulmaobjektiivi. Ja hei, jopa se kameran mukana tullut perus eli kitlinssi käy ihan hyvin. Ja 3. Kolmejalka. Ihan mikä tahansa, joka pitää sen kameran vakaana. Siinäpä se. Tämän alkuperäisen tekstin kirjoittaja Jere Huttunen sanoo tämän ihan täydellisesti. Totta kai uudemmat kamerat on parempia pimeässä, mutta oikeasti mikä tahansa vähänkin modernimpi kamera, jossa on manuaalisäädöt, on ihan riittävä. Se kaikista tärkein juttu on se, että nauttii siitä hetkestä ja siitä kulaamisesta. Okei, sitten mennään asetuksiin. Ja aloitetaan siitä kaikkein tärkeimmästä yökuvauksessa, eli aukosta. Sen ainoa tehtävä on oikeastaan lapata mahdollisimman paljon valoa sisään, sinne kameran kennolle. Vähän niin kuin sun oma silmä. Kun on pimeää, niin pupilli laajenee, jotta se näkee paremmin. Ja se F-luku, se vaan kertoo, kuinka suuri se aukko on. Ja arvaa mitä, yöllä me halutaan, että se on ihan niin suuri kuin ikinä mahdollista. Tässä on oikeastaan se ainoa ohje, mikä sun tarvii aukosta muustaa. Väännä se F-luku niin pieneen numeroon, kun sun objektiivista lähtee. Se voi olla vaikka f2.8 tai f4. Ja hassua kyllä, mitä pienempi numero, sitä suurempi se reikä on, ja sitä enemmän valoa sä keräät, eli saat kirkkaamman kuvan. Helppoa! Seuraavaksi suljenaika. Mitä se tekee? No, se määrittää kuinka kauan se kameran kenno kerää valoa. Tämä on ihan ratkaiseva juttu sekä kuvan kirkkauden että sen kannalta, kuinka terävinä ne revontulten yksityiskohdat piirtyy kuvaan. Hyvä lähtökohta on asettaa se johonkin 2 ja 12 sekunnin väliin. Se on sellainen hyvä nyrkkisääntö. Mutta se lopullinen, oikea aika, se riippuu ihan täysin siitä, miten vauhdikkaasti ne revontulet siellä taivaalla oikein tanssii. Ja tässä on se juju. Jos ne revontulet viuhtoo taivaalla tosi nopeasti, käytä lyhyttä sulinaikaa, jotain 2-4 sekuntia. Silloin sä saat ne upeat, terävät viivat ja kuviot talteen. Jos aika on liian pitkä, koko hommasta tulee yhtä vihreä mössöä. Mutta jos taas revontulet on sellaisia hitaita ja aaltoilevia, ehkä vähän himmeitäkin, silloin pidempi aika, vaikka 8-12 sekuntia, toimii ihan täydellisesti. No niin, aukko on auki ja suljinaika mietitty. Nyt on aika hieno säätää se lopullinen kirkkaus isoarvolla. Tämä on vähän niin kuin sellainen digitaalinen kirkkauden boosteri. Sellainen turvallinen ja hyvä aloitusväli on yleensä jossain 800 ja 1600 välillä. Toki uudemmat kamerat kestää paljon korkeampiakin lukuja, vaikka 3200. Mutta tällä välillä sä saat todennäköisesti tosi laadukkaan kuvan, jossa ei ole liikaa sellaista rakeista kohinaa. Ja hei, tässä on tosi hyvä vinkki, varsinkin jos sulla on vähän vanhempi kamera. Jos sä huomaat, että kuva on ihan hirveän rakeinen korkealla isolla, niin älä epäröi. Laske sitä isoarvoa ja pidennä sen sijaan suljinaikaa. On nimittäin paljon parempi saada vähän pehmeämpi revontuli kuin kuva, jonka rakeisuus on pilannut ihan täysin. Ja sitten viimeinen silaus. Ja tämä on ehkä se haastavin osuus, tarkennus. Koska pimeässä se kameran automaattitarkennus on, ihan täysin hyödytön. Juttu on yksinkertainen, sun on pakko käyttää manuaalitarkennusta. Eli etsi sun objektiivista se kytkin ja käännä se asentoon MF, eli Manual Focus. Se on ainoa tapa, jolla sä saat ne tähdet ja revontulet oikeasti teräviksi. Sulla on käytännössä 3 hyvää tapaa tehdä tää. Se kaikkein helpoin aloittelijalle on kääntää se tarkennusrengas sinne äärettömään merkkiin. Seuraava ja kaikkein tarkin tapa on käyttää kameran takanäyttöä eli Live View-tilaa. Etsi joku kirkas tähti, zoomaa siihen näyttöruudulla niin paljon kuin pystyt
ja saada tarkennusta, kunnes se tähti on niin pieni ja terävä piste kuin mahdollista. Ja kolmas vaihtoehto on tietysti tarkentaa johonkin etualan kohteeseen, jos se on se sun kuvan juttu. Ja tähän loppuun tässä on vielä kaikki tiivistettynä kätevään muistilistaan. Ota tästä vaikka kuva puhelimella, niin se on mukana siellä kentällä. Muutama tärkeä pointti. Kuva aina RAW-muodossa, se antaa sulle paljon enemmän pelivaraa jälkikäsittelyssä. Aukko siis niin pienelle F-luvulle kuin pystyt, suljen aika revontulten vauhdin mukaan, ISO jossain 800 ja 1600 välillä, tarkennus käsin tähtiin tai äärettömään, ja hei, muista käyttää 2 sekunnin ajastinta, niin sun sormi ei täräytä kameraa, kun painat nappia. No niin, nyt kaikki avaimet on sun käsissä. Sä olet ihan valmis lähtemään yöhön ja nappaamaan sen taivaan tanssin talteen. Joten ei muuta kuin lämmintä päälle, kamera ja jalusta kainaloon ja suunta kohti pimeää taivasta. Toivottavasti saat upeita kuvia.